Sitten tyypilliset tuki- ja liikuntaelimistön vaivat, mitä niin nähdään korkeilla, törmätään korkeilla. Eli käyn tässä läpi ensin virhekuormituksesta johtuvia tyypillisiä tuki- ja liikuntaelimistön vaivoja ja sitten tyypillisiä luustosairauksista johtuvia tuki- ja liikuntaelimistön vaivoja. Eli niin nämä, mitä nyt tässä ensin käydään läpi, niin nämä liittyy siihen, että mitä tämä itse lyhytraajaisen koiran rakenne aiheuttaa itsessään ilman, että siellä on mitään luuston alueen varsinaista ongelmaa, eli mitä ihan painovoima tekee ja miten se vaikuttaa tähän korkin liikkumiseen ja mitä ylikuormituksia se sitten aiheuttaa. Eli eturaajoissa hauisjänteiden tulehdukset on tosi tyypillisiä, eli hauisjänne ja hauislihas on koiran sellainen ainut lihas, mikä ylittää 2 niveltä. Eli kun täällä on tuo koiran olkapää, niin hauisjänne kiinnittyy sinne koiran olkapään yläpuolelle, ja sitten se menee täältä ja tulee tuonne kyynärnivelen alapuolelle. Ja sen tehtävä on ojentaa olkaniveltä ja sitten koukistaa kyynärniveltä. Eli samaan aikaan se silloin 2 oikein tärkeää tehtävää, ja sitten se myöskin vaikuttaa oleellisesti tuohon olkanivelen stabilointiin. Niin silloin kun tämä rakenne on erityispiirteinen juuri tällä alueella, niin silloin tämä hauisjänne kuormittuu tässä aika voimakkaasti sen takia, että usein jää tämä kyynärnivelen koukistus, se vaatii aika paljon työtä, että koira saa sen tuonne taakse, ja sitten vaatii myös tosi paljon työtä, että koira pystyy ojentamaan tuon olkanivelen tuolla, ja se liikerata on usein puutteellinen, ja se tarkoittaa sitä, että se hauisjänne on tavallaan siellä koko aika vähän pumpissa, eli kun lihakseen pitäisi tulla sellaista venytystä ja supistusta, niin tässä sitä ei tapahdu, kun se liikerata on tai tapahtuu tietenkin, mutta tapahtuu pienellä liikeradalla, koska se eturaajan liikkuvuus on rajoittunut rakenteen takia, ja sitten se aiheuttaa sitä hauisjänteen kuormitusta, ja sitten sen lisäksi se käyräraajaisuus aiheuttaa sitä hauisjänteen kuormittumista. Eli ne on 2 sellaista oleellista tekijää, minkä takia niitä hauisjänteiden tulehduksiin tulee. Ja hauisjänteen tulehdus on tosi kivulias usein, eli se pääsee kroonistumaan näillä koirilla sen takia, että se johtuu siitä rakenteesta, ja se on kivunhoidollisesti aika vaikea, koska se kuormittuu koko aika siinä koiran liikkeessä. Ja sen takia noihin hauisjänteiden tulehdustiloihin pitäisi päästä tosi nopeasti kiinni, eli jos koira yhtään alkaa sellaista oireilemaan, niin pitäisi heti rajata koiran liikkumista ja aloittaa tulehduskipulääkekuuri, ja sitten pystytään tekemään, ortopedit tekee sellaisia esimerkiksi pistoshoitoja, jolla voidaan sitten helpottaa sitä hauisjänteen tulehdustilaa sieltä. Niissä kroonistuneissa hauisjänteiden tulehduksissa sitten tulee kalkkeumaa siinä jänteeseen, ja se sitten altistaa tietysti entistä herkemmin sille hauisjänteen tulehdukselle. Sitten lavan alueen lihaksiston ylikuormitus ja tulehdukset, eli täällä on tämä koiran lapaluu menee täällä, ja sitten siellä on erityisesti sellaiset lihakset kuin supraspinaattus ja infraspinaattus, jotka tukee ja stabiloi tätä lapaa, eli koiran tämä eturaaja ei ole luullisesti missään kiinni, ei ole kiinni tuossa selkärangassa, eli se on lihastuen varassa. Tuo koko eturaaja ja lihaksiston toiminta sen takia vaikuttaa tietenkin tosi paljon siihen eturajaan, eli siinä missä meillä ihmisillä on solisluu, niin koiralla ei sellaista ole, ja tämä eturaaja on irtonainen tuosta niin kuin selkärangasta ja kylkiluista luisten rakenteiden näkökulmasta, eli sitten se lihakset on siinä tietenkin sitten merkittävässä roolissa, koska se lihasten varassa siinä toimii.
sen takia, kun täällä tulee aika kova painovoiman kuormitus ja viime vuosina korkien koko on myös lähtenyt nousemaan, eli nämä on aika isoja koiria nykyään, ne painot on aika suuria nykyään, niin se tietenkin sitten se rungon paino näkyy täällä eturaajojen kuormituksessa paljon ja silloin nämä stabiloivat lihaksetkin joutuu tekemään ihan tosi paljon töitä. Ihan vaikka täällä olisi niin kuin terve olkanivel ja terve kyynärnivel. Ja sitten kyynärnivelten kiputilat on tyypillisiä ja se johtuu sitten just siitä käyräjalkaisuudesta, eli kun nämä etujalat on aika käyrät, niin sinne kyynärniveleen tulee hyvin voimakas kiertosuuntainen paine ja kuormitus, ja vaikka tavallaan se kyynärnivel olisi lausuntojen näkökulmasta röntgenkuvallisesti terve, niin silti se käyrät luut aiheuttaa painetta sinne kyynärniveleen ja hyvin tyypillisesti sinne sit myöskin kipua. Sitten rannenivelten kiputilat on yleisiä ihan samasta syystä, eli kun se rannenivel on usein voimakkaasti taipunut sinne ulospäin, ihan siinä normaalirakenteessa, niin tänne rannenivelen sisäsyrjälle tulee hyvin voimakas paine, kun se ranteeseen tulee se taipumiskulma, niin se aiheuttaa tänne ranteen sivusiteisiin kovaa painetta ja itse tuohon ranneniveleenkin. Rannenivel koostuu monesta sellaisesta pienestä luusta, eli se on aika hieno rakenne, niin sen takia se käyräjalkaisuus vaikuttaa sinne aika paljon. Ja sitten varpaiden kiputilat on myöskin yleisiä, eli tuosta käyräraajasuudesta johtuen ja siitä, että tulee tuonne ranneniveleen kuorma, niin sitten myöskin varpaat on siitä linjasta usein vinossa, eli varpaat sojottaa koiralla sinne ulkokiertoon ulospäin, niin silloin tämä sisinvarvas, niin se on usein aika kuormittunut ja siitä varpaan kakkosnivel ja ykkösnivel voi olla aika rasittuneet ja kipeät. Ja sitten tuossa mun vastaanotolla mä korkealla törmään tosi paljon siihen, että niiden kynnet on tosi kuluneet niin tässä näkeekin tässä liikekuvassa, eli kun tämä koiran raajan niin kuin kohotus ja eteenpäin vienti, mikä tuossa kävelyssä tulee, niin kun se on työlästä tällä rakenteella, niin herkästi käy niin, että koira raahaa näitä, että se ei saa nostettu sitä etujalkaa niin paljon, niin se raahaa näitä varpaita tässä maata pitkin, ja se aiheuttaa kynsien kulumisen, ja sitten tosi herkästi saattaa olla ihan varpaiden iho rikki, ja ne on tietty tosi kipeitä vaivoja, myöskin aika vaikeita hoitaa sen takia, että sitä kuormitusta tulee ja erityisesti sitten asfalttipohja altistaa vielä enemmän siihen kuormitukseen ja kulumiseen. Sitten selkärangan alueella, mitä tulee ihan tästä lyhytraajaisen koiran rakenteesta, niin tämä kaula- ja rintarangan liitoskohta, mikä menee täällä, eli kun täällä kaularanka loppuu ja rintaranka alkaa tuosta, niin tämä liitoskohdan kipu ja ylärintarangan kipu, mistä tuossa jo vähän aikaisemmin sanoinkin, eli se on semmoinen, mihin tulee voimakas paine, siellä on tosi tyypillisesti kipua. Korkipää on aika painava ja tässä kun se nostaa päätä ylös, niin tähän tulee aika voimakas taite ja ylikuormitus ja sitten täällä menee tietenkin nämä selkälihakset ja sitten myöskin nämä lavan alueen lihaksista tulee tänne, niin se on semmoinen monen tekijän kuormittuminen, mikä yleensä sillä alueella esiintyy.
Sitten on tämä rinta- ja lannerangan liitoskohdan kipu. Tämä on sellainen tyypillinen kuormituspaikka ihan normaalirakenteiselle koiralle sen takia, että kun tämä kylkiluiden tuki loppuu ja sitten toi lanneranka alkaa, eli tässä kun sitten alkaa, tämä lanneranka on tässä ylimenoalueeksi, kutsutaan tätä aluetta, niin se on tuossa lihastuen varassa, niin silloin siihen varsinkin lannerangan ensimmäiseen nikamaan niin voi tulla tosi suuri liike, ja kun koiran peruskävelyssä koiralle kuuluu tulla semmoista pientä kiertoa tuonne rankaan, niin sitten se usein korostuu se kierto tälle alueelle, ja sitten se on semmoinen tosi tyypillinen kipeä kohta. Joskin tänne sitten vaikuttaa myöskin tosi paljon tämä lantion alue, eli aika paljon näkee sellaista, että tämä lanneranka on lähtenyt niin kuin pyöristymään, koska tämä takaosan käyttö, koira yleensä pitää tätä lannerankaa aika pyöreänä ja astuu tänne alas, eli täällä kun ajatellaan tällaisella kolmioajattelulla, niin takaraajan linja saisi olla niin kuin tänne pitkälle, niin usein tämä takapotku jää hyvinkin vajaaksi just sen takia, että nämä luiset rakenteet ei anna siihen myöden, ja sitten se aiheuttaa sen, että tämä lanneranka lähtee pyöristymään, ja kun se lähtee pyöristymään, niin sinne ei tule semmoista normaali kiertoa ja ojennusta niin paljon, ja sitten se pääsee ylikuormittumaan. Eli täällä koko aika, kun lanneranka on vähän pyöreänä, niin silloin nämä lihakset on taas jatkuvassa supistustilassa, ja sitä kautta sitten kuormittuu. Sitten on tietenkin tämä pitkien selkälihasten, eli ne alkaa tuolta päästä asti alkaa tämmöinen koiran selkälihasjärjestelmä, missä on useampi pinnallisempi ja syvempi kerros. Se on tosi tärkeä järjestelmä, niin ne on hyvin herkästi, ne selkälihakset on heikkoja, ja sitten ne on kuitenkin ylikuormittuneita, eli heikkous ja ylikuormittuneisuus kulkee hyvin voimakkaasti käsi kädessä, eli kun ei ole ihan tarpeeksi lihasvoimaa siihen nähden, mitä niiden selkälihasten pitäisi jaksaa kantaa tässä painossa, niin silloin ne lähtee sitten ylikuormittumaan ja tulee ihan merkittäviä kiputiloja. Ja ne voi olla ihan sellaisia, niin kuin noi pitkien selkälihasten ylikuormitustilat, niin ne voi olla, niin kuin koira voi saada niistä ihan sellaisia kipukohtauksia, toki monesta muistakin vaivoista, mutta se on niin siinä olennainen järjestelmä, ja kun se pääsee oikein pahasti ylikuormittumaan, niin ne koirat on herkästi ihan todella kipeitä ja usein sellaisia vähän niin kuin päivystyspotilaitakin. Sitten lannerangan alueen lihaksiston tulehdukset ja ylikuormitus on tyypilliset, eli täällä on koiran niin kuin pakaralihas sijaitsee tällä alueella, ja pakaralihas aktivoituu erityisesti, kun koira saa hyvän takapotkun taakse, eli tosi usein nämä pakarat on näillä koirilla tosi heikot ja sitten myöskin sitä kautta hyvin kireät. Sitten täällä menee vatsalihakset koiralla, täällä menee vinot vatsalihakset, tälle alueelle kiinnittyy hyvin moni tärkeä tukilihas, niin se on semmoinen tosi tyypillinen alue, että se kuormittuu, ja se johtuu taas siitä lannerangan pyöreydestä ja siitä, että ei tule sitä hyvää venytystä siinä liikkeessä. Sitten lannen ristiluun liitoskohdan kivut liittyy myöskin tähän näin, ja siihen, että mitä kiputiloja näkyy noissa lihaksistossa, niin lannen ristiluu on täällä, eli lanneranka mihin loppuu, ja sieltä ristiluu, mistä alkaa, niin siihen L7-S1 väliin, mitä kutsutaan sillä nimellä, niin siihen
tulee muutenkin aika voimakas kuormitus ja aika voimakas liike, niin se on semmoinen hyvin, hyvin tyypillinen kipupaikka. Sitten täällä takaraajassa, niin lonkan koukistajalihasten tulehdustilat on tyypillisiä, eli lonkan koukistajalihas menee tässä reisiluun etuosassa ja takajalan etuosassa, ja siellä on semmoinen iliopsoaslihas, mikä sijaitsee tuolla syvällä, ja sitten tässä menee semmoinen sartoriuslihas muun muassa, joka on semmoinen pidempi lonkan koukistajalihas, mikä sitten kiinnittyy tuonne polven alapuolelle. Ja koska tässäkin se lihaksen ojennus, mikä tulisi siinä, että tämä takaraaja menisi tänne voimakkaasti taakse, niin se jää vajaaksi, niin koira niin kuin tavallaan kävelee koko aika pikkusen kyykyssä. Ja silloin jos ajattelee, että kävelee kontaten lattialla ja kävelee vähän semmoisella lyhyellä askeleella koko aika kyykyssä, tai kyykyssä vaan kontallaan, niin on helppo ymmärtää, että nämä etupuolen lihakset siinä sitten on aika voimakkaasti kuormittuneita. Lonkkien liikerajoitus on sellainen myöskin, mikä sitten näkyy, se vaikuttaa tosi oleellisesti näihin lonkan koukistajien tulehdustiloihin. Eli jos täällä on tulehdustila, niin silloin koira ei halua ojentaakaan sitä takaraajaa tuonne taakse, se astuu entistä enemmän tänne rungon alle, ja tietenkin siitä se ongelma pahenee entistä enemmän. Sitten virhekuormituksesta johtuvat tyypilliset tuki- ja liikuntaelimistön vaivat, niin sitten minulla on tämä polven ristiside-vaurio tässä kuitenkin just sen takia, että kun tänne polviniveleen tulee aika voimakas kuormitus ja hyvin voimakas paino, ja miten tämä takaraaja siinä liikkeessä liikkuu, niin se jo itsessään aiheuttaa riskiä polven ristisidevaurioille. Sitten kintereiden alueiden kiputilat, eli täällä on tämä koiran kinner, ja aika tyypillisesti korkeilla on siellä takaraajoissakin sitä virheasentoa, eli ne takaraajat ei ole suorat, vaan ne on vinot, että kintereet taipuu sinne sisäänpäin, ja sitten varpaat taipuu taas ulospäin, se on virheasento se, että ne jalat on siinä, jos katsotaan suoraan koiraa takaosaa täältä takaata päin ja katsotaan, että missä asennossa ne jalat on, niin silloin kun ne voimakkaasti taipuu sinne sisäänpäin, niin se on virheasento, ja se aiheuttaa tietenkin sitten painetta tuonne polveen, mutta myös tuonne kintereeseen. Ja siitä luustokuvasta, kun muistetaan, että miltä näyttää tämä koiran sääriluu ja kuinka lyhyt se on, niin se aiheuttaa itsessään sitten tänne kinnerniveleen painetta ja sitä kautta kintereen alueen kiputiloja. Ja sitten samalla tavalla täällä kuormittuu nuo varpaat ja sitten näkyy noita kynsivaurioita näissä takajaloissakin, joskin huomattavasti enemmän etujaloissa ja etujalkojen kynsissä sen takia, että painopisteestä se 60% ja usein huomattavasti ylikin on täällä etuosassa ja sitten 40% tai alle täällä takaosassa. Eli tyypillisesti tilanne on se, että tämä takaosan käyttö korkilla on aika tehotonta ja se siirtää painoa tuonne etuosaan, missä jo lähtökohtaisesti on aika voimakas kuormitus, ja sitten kun siellä on niitä virheasentoja, niin se paine niissä nivelissä kasvaa, ja silloin myöskin kun se siirtää täältä, kun tämä takaosan tulisi toimia koiran niin kuin liikkeen moottorina, niin silloin jos se ei oikein toimi moottorina, vaan se takaosa vähän niin kuin tulee sieltä vaan perässä, niin silloin se lihastyö pitää tehdä enemmän täältä etuosalta, ja silloin se kuormittuu se etuosa enemmän ja kuormittuu sitten tietysti myös nämä selkälihakset enemmän.